kokoaa ketjua lampuista. Mutta miten hän yhdistää lamput? Nämä hehkulamput palavat täydellä teholla, kun jännite on 1,5 volttia, eli tasan sama jännite, jonka ne saavat tästä paristosta. Kun Philip kytkee kaksi lamppua peräkkäin sarjaan, hän huomaa, että jokainen lamppu loistaa heikommin kuin aiemmin. Nämä lamput on kytketty sarjaan. Tällöin kaikki piirin lamput jakavat virtalähteestä tulevan jännitteen. Jännite jakautuu tasaisesti lampujen kesken. Jokainen lamppu saa 0,75 volttia. Mitä enemmän lampuja on sarjassa, sitä heikommin ne palavat. Tämä on toinen sarjaan kytkennän ominaisuus. Jos kytket jonkun lampun irti tai jos lampu menee rikki, piiri hajoaa. Ja kaikki muut lamput sammuvat myös. Filip haluaa vaihtaa lampun ilman, että muut lamput sammuvat. Ja hän myös haluaa kaikkien lampujen palavan kirkkaammin. Joten hän aloittaa alusta. Jotta lampu palaisi, vaikka irrottaisit muita lampuja, sillä täytyy olla oma johto, kuten tässä. Nyt virta voi valita useita eri reittejä sähköpiirissä. Testaa se. Tämän piirin lamput eivät ole enää sarjaan kytkennässä, vaan rinnan Ja kaikki lamput loistavat täydellä teholla. Kun piiri on rinnan kytketty, jokainen lamppu saa täyden jännitteen virtalähteestä, vaikka kytkisit lisää lamppuja virtapiiriin. Tämä rinnan vaikuttaa ylivoimaiselta. Onko tässä mitään haittapuolia? On toki. Sen lisäksi, että tarvitaan enemmän johtoja, on myös toinen merkittävä haittapuoli. Kun jännite jaetaan viidelle eri reitille, elektronien on helpompi kulkea piirin läpi, joten useampi elektroni pääsee läpi verrattuna tilanteeseen, jossa niiden piti kulkea joka lampun kautta. Tämä kuluttaa paristolta viisi kertaa enemmän virtaa. Tämän vuoksi paristo kuluu nopeammin loppuun kuin sarjan kytkennässä. Eli näin. Sarjan lamput jakavat pariston jännitteen. Jokainen lamppu palaa heikommin kuin tilanteessa, jossa on yksi lamppu. Jos yksi lamppu puuttuu tai hajoaa sarjan virtapiiri hajoaa ja kaikki lamput sammuvat. Rinnan joka lamppu saa täyden jännitteen paristosta ja palaa yhtä kirkkaasti, mutta paristo tyhjenee nopeammin Voit irrottaa minkä tahansa lampun ilman, että virtapiiri hajoaa. Tämä ei koske ainoastaan lampuja tai muita tavaroita, jotka käyttävät virtaa, joita voidaan kytkeä joko sarjaan tai rinnan. Paristot voidaan myös kytkeä molemmilla tavoilla. Näin. Nämä valot palavat liian himmästi, joten haluamme antaa niille suuremman jännitteen. Lisää pari paristoa ja kytken ne myös sarjaan. Kun virtalähteet on kytketty sarjaan, ne syöttävät virtapiirille niiden yhdistettyä jännitettä. Kolme kertaa 1,5 volttia on 4,5 volttia. Virtalähteiden sarjaan kytkemisen etuja. Korkeampi jännite, kirkkaampi valo. Haittapuoli, kaikki kolme paristoa kuluu loppuun yhtä nopeasti kuin käytettäessä yhtä paristoa. Jos haluat paristojen riittävän mahdollisimman pitkään, kytkene rinnan. Näin. Kolme rinnan kytkettyä paristoa antaa saman jännitteen kuin yksi paristo, mutta kestää kolme kertaa kauemmin. Paristoilla toimiva valosarja kuluttaa paljon paristoja. Se tulee kalliiksi. On ehkä parempi ostaa sellainen, joka kytketään pistorasiaan. Hmm. Miten voidaan tietää, onko valosarja sarjaan vai rinnan kytketty? Ahaa! Tämä on ilmeisesti kytketty sarjaan. Pistorasian jännite on 230 volttia. Mikä on jännite lampua kohden? Älä luntaa, Filip! Voit laskea sen katsomatta. 230 volttia jaettuna kymmenellä lampulla on... Aivan oikein. 23 volttia.